Tervetuloa Vihreä Tuuma podcastin pariin. Tänään keskustellaan ilmiöistä ja asioista, jotka tekevät ekologisesti kestävään yhteiskuntaan siirtymisestä niin helpotan vaikeaa. Nyt meillä on käsillä ensimmäinen 2 reilua siirtymää koskevasta keskustelusta. Käännetään tähän alkuun hetken puffatakseni pian julkaistavaa Green European Foundationin kirjaa A European Just Transition for a Better World. Se tulee ulos toukokuussa, joka on sama kuukausi kuin Opintokeskus Visiolta tulee reilun muutoksen verkkokurssi. Tämä jakso tuotetaankin yhteistyössä Euroopan vihreän säätiön kanssa ja Euroopan parlamentin tuella. Sisällöstä ei vastaa parlamentti tai GEF, vaan minä, Simo Raittila, Ajatuspaja Visiosta. Meillä on upeat vieraat tänään. Dosentti Mari Pantsar on Sitran kestävyysratkaisuiden johtaja ja monessa mukana. Sanoisin, että Mari on yksi median luottohenkilöitä silloin, kun halutaan kysyä poliitikkojen isojen ilmasto- tai ympäristöpolitiikan suunnitelmien toimivuudesta. Toisena keskustelijana meillä on Janne M. Korhonen, joka on itselleni ainakin tunnetuin hahmo Twitteristä ja hyvänä bloggarina. Näkyvä ja aktiivisen profiilin takaa löytyy tekniikan kehittymisen ja energia- ja materiaalirajoituksesta väitellyt tietokirjailija, joka oli mukana perustamassa Suomen ekoboardistilla. Nyt tietysti semmoinen huomio tästä, mitä ei ole mahdotonta ohittaa näin, kun näitä aikoja eletään, eli Venäjä sotii Ukrainassa. Tästä on joskus tehty vertauksia, tai niin kuin tätä vihreää siirtymää on verrattu sotaan. Jannekin on tällaisia blogeja aikanaan kirjoittanut, niin jos sä vaikka aloittaisit sillä, että mistä siinä vertauksessa on ollut kysymys? No, näissä vertauksissa on kyse siitä, että nyt se tarvittavan urakan laajuus tavallaan vertautuu semmoiseen pieneen sotaan. Jos katsotaan vaikka, että millä lailla esimerkiksi toinen maailmansota, joka oli suuri sota, niin kuinka se voitettiin, niin kyllä siellähän oikeastaan siis hirveän oleellisia ei ole se taisteluiden historia siellä, vaan millä nämä sodat voitettiin oli tehtaissa ja tuotantolinjoilla. Eli nämä liittoutuneet ihan käytännössä siis hukuttivat akselivallat tällaiseen teräkseen ja alumiinihyökyaaltoon, joka oli tuotettu hyvin pitkälti yhdysvaltalaisissa, mutta myös brittiläisissä tehtaissa. Ja meillä on nyt silleen monella tavalla vähän samanlainen tilanne, että meidän pitäisi tosi nopeasti nyt muuttaa meidän talous sen kestävälle pohjalle. Vähän samalla tavalla kuin tämmöinen sotatalousmuutos tehtiin vaikkapa nyt sitten Yhdysvalloissa, se on mun suosikkiesimerkkejä siitä syystä, koska Yhdysvallat oli jo 1930-luvulla aika lailla samanlainen talous näin niin kuin järjestelmällisesti kuin missä me nykyään elämme. Eli verrattuna vaikka ihan jopa Iso-Britanniaankin, niin se oli paljon vähemmän tämmöinen valtiojohtoinen. Ja siitä huolimatta niin siellä tämmöisellä valtion ja yksityisten yritysten yhteispelillä onnistuttiin sitten muutamassa vuodessa rakentamaan semmoinen sanoisiko sitä nyt sitten sotakoneeksi, koska siis sehän oli tämmöinen valtava koneisto, millä tuotettiin sitten riittävästi aseita ja tarvikkeita akselivaltojen voittamiseen. Ja tämä oli hyvin huomattava saavutus, semmoinen, mitä oikeasti sitä kannattaisi lukea, koska on ihan mahdollista ikävä kyllä, että me tulemme tarvitsemaan semmoisia samanlaisia ponnistuksia tulevaisuudessakin. Toivottavasti ei näihin sotiin, vaikka vähän huonolta nyt kyllä näyttää. Mutta jos nyt ajatellaan ihan vaikka sellaista, että havaittaisiin, että meitä kohti on syöksymässä joku asteroidi, niin se voisi vaatia aikamoisen ponnistuksen sen torjuminen. Eli näistä olisi hyvä vähän ottaa mallia. Ja nyt tämä kestävyyssiirtymä on myös tämmöinen, että tässä voitaisiin vähän ottaa mallia siitä, että mihin kaikkeen me kyetään silloin, kun oikeasti halutaan, koska siis meillä on lähestulkoon taianomaiset tuotannolliset kyvyt käytössämme, jos me vain niitä haluamme käyttää. Ja tässä tapauksessa nyt niin me ollaan tuossa alustavasti laskettu näitä ja hyvin paljon pienemmillä panostuksilla kuin mitä niin kuin maailmansotiin tarvittiin, niin me kyetään niin kuin heittämällä muuttamaan yhteiskunnat semmoisessa noin vuosikymmenessä niin täysin kestävälle pohjalle. Miten Samari suhtaudut tähän vertaukseen tai ylipäätään sen tarvittavan muutoksen mittakaavaan? Hyvin samoilla linjoilla olen kuin Janne, että tässähän on niin kuin
älyttömän iso urakka edessä ja se ei mene oikeastaan tällaisilla pienillä inkrementaalisilla muutoksilla, että muutetaan toimintaa niin kuin muutamia askeleita vuosittain oikeaan suuntaan, vaan todellakin pitää niin kuin ryhtyä mittavan talouden jälleen rakentamiseen tässä. Ja oikeastaan niin kuin tämä Ukrainan tilanne, tai oikeastaan ei pitäisi puhua Ukrainan tilanteesta, vaan Venäjän käynnistämästä julmasta hyökkäyssodasta Ukrainaan, niin kyllähän se myöskin osaltaan myöskin herättelee varmaan ihmisiä siihen, että meidän pitää niin kuin päästä fossiilista polttoaineista tosi nopeasti eroon. Et mä en itse halua niin kuin tällaisessa sodassa kauheasti nähdä mitään hopeareunuksia, mutta kyllähän me kaikki nyt tiedetään, että meidän nykyinen käyttäytyminen niin rahoittaa Putinin sotakoneistoa. Ja yksi osa ratkaisu sekä niin kuin ilmastokriisiin että myöskin tähän Venäjän aiheuttamaan hyökkäyssotaan on se, että me luovutaan erityisesti Venäjältä tuoduista fossiilista polttoaineista, mutta myöskin muualta tuoduista ja siirrytään sitten puhtaaseen energiantuotantoon. Tämä urakka on ihan valtava. Se on todella valtava ja syy, minkä takia se on niin valtava, niin sehän johtuu siitä, että me ollaan nyt vuosikymmeniä hidasteltu tämän kanssa. Tämä oli tosiaan semmoinen, mistä mä olisin halunnutkin kysyä myös, että miksi kun kuitenkin me puhutaan ja välillä voi sanoa, että on asiantuntijat yrittänyt jopa lietsoa semmoista kriisihenkeä ilmastosta ja ympäristön riittävyys meidän ympäristön tilasta, niin miksi siitä ei tule samanlaista kriisireaktiota kuin Ukrainan sodasta Ukrainassa tai sitten esimerkiksi COVID-pandemiasta. Mikä tekee siitä sellaisen kysymyksen, jossa niin kuin ei olla valmiita toimimaan? No, jos mä voin tähän Janne ensin vastata, niin jos me katsotaan vaikka median uutisointia tästä Venäjän aiheuttamasta sodasta, niin sehän tulee todella lähelle meitä suomalaisiakin. Toki niin kuin maailman sivu on sodittu jossain, mutta silloin kun ne sodat on jossain kauempana, niin ei ne sillä tavalla kosketa ehkä esimerkiksi suomalaisia. Ja mun mielestä niin kuin ilmastokriisi on aika samanlainen ilmiö, että toki me Suomessakin ollaan jo saatu ikäviä maistiaisia ilmastokriisin seurauksista, mutta kyllä ne pahimmat vaikutukset tapahtuu jossain kauempana. Et me ei oikein olla kovinkaan hyviä niin kuin suhtautumaan tällaisiin niin kuin edessä oleviin kaukaisiin uhkiin. Joo, tämä on ihan, täytyy olla aivan samaa mieltä ikävä kyllä. Ja mä vaan lisäisin tuohon sen, että me ollaan rakenneltu semmoinen yhteiskuntajärjestys, että missä isojen muutosten tekeminen on tosi vaikeaa. En mä tiedä, onko koskaan onnistuttu rakentamaan sellaista vielä, että missä se olisi helppoa. Mutta meillä olisi nyt vähän sellainen tilanne, että olisi vähän pakko opetella, koska tämä ilmastokriisihän on vain yksi osa laajempaa kestävyyskriisiä. Ja tämä kestävyyskriisi ja sen tavallaan silleen, sen lietsomat ja voimistumat konfliktit tulevat nyt ikävä kyllä todennäköisesti olemaan tämän vuosisadan semmoinen kestoaihe, ja ne tulevat todennäköisesti vaatimaan jatkossakin semmoisia niin kuin suurta joustavuutta yhteiskunnalta. Ja me ollaan silleen tässä talouskasvun ja rikastumisen tavoittelussa niin on menty enemmänkin poispäin siitä joustavuudesta ja koetettu tehostaa kaikkea äärimmilleen, rakentaa sellaista yhteiskuntaa esimerkiksi, että missä vaikkapa tavoitteena olisi se, että kaikki ihmiset käy koko ajan töissä sellaisin keinoin, niin kuin vaikkapa kiristämällä työttömyysetuuksia, että millä on haluttu tehdä esimerkiksi työttömyydestä mahdollisimman pelottavaa. Ja mihin tämä sitten johtaa on semmoiseen valtavaan joustamattomuuteen, että sitten kun olisi pakko muuttaa sellaisia järjestelmiä ja käytäntöjä, mitkä ei enää vaan ole kestäviä, niin niitä ei kyetäkään muuttamaan, koska minkä tahansa muutoksen yritetkin tehdä, niin siellä on tuhansia ihmisiä, jotka pelkää sitä, että ne joutuu työttömäksi ja ihan hyvästä syystä, kun on kiristetty näitä vaikkapa työttömyysturvaehtoja. Niin tällainen yhdistelmä, niin tämä on kyllä suoraan sanottuna tämä resepti katastrofille. Tämä on samanlainen jumi, mikä tappoi sitten Neuvostoliiton, koska esimerkiksi Gorbačov yritti ihan tosissaan uudistuksia, muun muassa niin kuin sanotaan vaikka tästä asetehtaiden tuotannon niin kuin lopettamista tai siirtämistä toisiin tarkoituksiin sen sijaan, että rahaa vaan kaadettaisiin kirjaimellisesti reikiin Siperiassa. Mutta eihän se onnistunut, koska esimerkiksi Neuvostoliitossahan oli käytännössä ei ollut työttömyysturvaa, ja siellä olisi kymmeniä tuhansia ihmisiä joutunut tien päälle sitten, jos näin olisi tehty. Eli me on tehty tämmöinen niin kuin umpisolmu, jota näillä perinteisillä keinoilla
sitten nyt vaan koko ajan koitetaan samaan aikaan vetää tiukemmalle, kun mitä todellisuudessa tarvittaisiin, olisi sitten niin kuin ihan isoja ja syvälle meneviä muutoksia koko tähän järjestelmään. Mun mielestä tässä on aika paljon semmoisia, tässä meidän nykymenossa on tosi paljon semmoisia yhtäläisyyksiä siihen, että miten Neukkula kaatui. Että ihan samaan tapaan kuin sielläkin, niin meilläkin talous on ohjautunut sen väärille urille, koska meidän talouden kirjanpito on puutteellista. Että sehän tosi monen alan kannattavuus perustuu siihen, että vahinkoja ei lasketa mitenkään realistisesti. Ja tämä kirjanpitoa, jos muutettaisiin, niin se meinaisi, että isot ja merkittävät alat Suomessa, nyt esimerkiksi metsäteollisuus, ne muuttuisi äkkiä kannattamattomiksi. Ja niitä ei saada sen takia, että kirjanpitoa sitten muutettua ihan samalla lailla kuin Neuvostoliitossakin kävi, että koska sitten tuhannet ihmiset menettäisi työnsä ja nykyaikana työn menettäminen on se on aika vakava juttu. Ja tämä on semmoinen umpisolmu, että en tosiaan ole yhtään tiedä, että miten tähän saadaan silleen. Minusta toi solmuvertauskuva on siitä hauska, että mulle tuli tuosta jotakin semmoinen, piti nopeasti googlata tässä sivussa, että mikä se olikaan nimeltään, siis tämä antiikinen Gordionin solmu. Joo. Joka sitten niin kuin kertomuksen mukaan lopulta katkaistiin miakalla, niin vähän vastaavalla tavalla voi ajatella niin, että tätä solmua, että jos ei siitä varsinkaan sodan hopeareunuksesta halua puhua, niin kuitenkin näissä kriisitilanteissa ollaan osoitettu sitä myös esim. Pandemian aikana halua sitten niin kuin tehdä radikaalimpia, isompia järjestelmän muutoksia. Niin vastaavalla tavalla ehkä tässä kriisiä, kun tulee kriisin päälle, niin sitten tavallaan sen siivellä voidaan sitten miettiä sitä, että miten luoda resilienssimpi yhteiskunta. Onko sinulla Mari tuohon kommenttia? Joo, no urakka on tietysti ihan älyttömän vaikea, mutta jollain tavalla meidän pitäisi niinku kuitenkin pystyä palastelemaan siten, että ihmiset ymmärtää, että meillä kuitenkin on toivoa vielä niinku tämän asian suhteen. Ja oikeastaan pitäisi niinku katsoa nyt ne ensimmäiset stepit, jotka on aivan välittömästi otettava, jotka sitten johtaa siihen isompaan systeemiseen muutokseen. Itse mä en ole yhtään varma, että jos me katsotaan vaikka ilmastokriisiä, niin onko 1,5 asteen tavoite enää mitenkään päin saavutettavissa. Mutta kyllä mä näen niin kuin hyvin tärkeänä, että me pyritään kohti kunnianhimoisia tavoitteita, ja silloin ne pitää kyllä palastella kaikille toimijoille sellaisiin niin kuin doable-muotoihin, että nämä asiat on tehtävistä. Haastehan tässä on se, että me ollaan niin systeemisesti rakennettu tätä talousjärjestelmää ihan väärään suuntaan muutaman vuosisadan ajan, ja sen purkaminen ei missään nimessä ole mikään helppo tehtävä, mutta sitä pitää vaan ruveta ratkomaan. Voiko väittää niin, tai mulla on hyvin semmoinen kuva, että teidän Sitras tekemää tuollaista erilaista raportointityötä ja tavallaan skenaariotyötä, niin se on aika sellaista can do-asenteella, että vaikka tämä on vaikeaa, niin tämä voidaan tehdä. Sitten ehkä Janne on mulle, ainakin voi korjata, jos on väärässä, mutta edustanut sitten taas sitä ehkä vähän pessimistisempää ajattelua ja kulmaa, missä niin kuin tämä nähdään todennäköisemmin kriisin kautta tapahtumana. No joo, mä en välttämättä itse allekirjoittaisi tuolta, mutta ihan kiinnostavaa, että se niin kuin näyttäytyy, ja joo, okei, myönnän, voi näyttäytyä tuolta, mutta mä sanoisin, että me ollaan kyllä niin kuin tässä, olen hyvin samoilla linjoilla, koska siis mun mielestä on ilmiselvää, että tämä on tehtävissä. Et jos me oikeasti haluttaisiin, niin tämä olisi niin kuin ilmiselvästi tehtävissä, tämä ei olisi edes kallista, itse asiassa me todennäköisesti säästettäisiin rahaa. Tässä on enemmän sellaista niin kuin kysymys niin kuin vallasta ja siitä, että kuka sitä käyttää, kuin siitä, että mikä on nyt teknisesti tai edes taloudellisesti mahdollista tai järkevää. Mutta että ehkä mä silleen tosiaan niin kuin enemmän itse niin kuin olen silleen niin kuin kirjoituksessa niin vaan painottanut sitä, tai tuonut esille sitä, että on aika tyypillistä tälleen ihmiskunnan historiassa, että tämmöiset isot muutokset nyt sitten tuppaa tapahtumaan jonkunlaisen kriisin kautta. Mutta itse asiasta mä en usko, että ollaan niin kuin mitenkään isosti eri mieltä. Ja mä luulen, että Mari on ymmärtääkseni olet aika niin kuin, tämänkin niin kuin kyllä hahmotat erinomaisen hyvin. Enemmän on ehkä semmoinen sanotaanko niin kuin viestinnällinen ero tässä meillä.
Joo, tuohon voi lisätä, niin mun mielestä me tarvitaan niin kuin monenlaista viestintää ja se, niin kuin miten mä oon lukenut Janne viestejä niin kuin myöskin näistä kriiseistä, niin kyllähän niin kuin se pohjavire on se, mikä meidän kaikkien pitäisi ymmärtää, että ihan varmasti, vaikka nämä muutokset on pirun vaikeita, niin ne muutokset on kuitenkin helpompia, kun elämä olisi siellä 2,5 tai 3 astetta kuumemmalla planeetalla, jossa luonnon monimuotoisuus on hävinnyt. Eli kyllä meidän pitää kertoa niistä ikävistä skenaarioistakin, mutta sitten pitää myöskin pitää jollain tavalla sitä toivoa yllä. Ja me Sitrassa oikeastaan ollaan katsottu siten niin kuin tällä meidän kestävyysratkaisuteemalla, että meidän tavoite ei ole, niin kuin, tämä tehtävä ei ole oikeastaan niin kuin asettaa tai arvostella globaaleja tavoitteita, joita on asetettu, vaan meidän tehtävä on yrittää etsiä niihin ratkaisuja ja sitten viestiä niistä ratkaisuista. Mutta kyllä tämä kaiken kaikkiaan tosi vaikea rasti on, mutta kyllä se on vielä tehtävissä. Ehkä tämä mun mielikuva tästä pessimistisemmästä asenteesta osin johtuu siitä, että Jannen kirjoituksista mulle on tullut tutuksi esimerkiksi Jevonsin paradoksi tai tällaiset palautekytkökset, jotka tekee näistä asioista vaikeampaa. Mä voisin sanottaa sitä niin, ja Janne voitte ehkä täydentää, että kyse on siitä, että kun näitä tavallaan tehostuu esimerkiksi jonkin teknologian kautta resurssikäyttö, niin sitten tavallaan niin kuin sitä vapautunutta resurssia sitten voidaan käyttää enemmän ja usein sitten käytetäänkin enemmän. Että semmoiset niin kuin meidän erilaiset tavallaan teknologiset muutokset ei sen takia itsessään automaattisesti ilman jonkinlaista sääntelyä niin johda siihen parempaan tulevaisuuteen. Joo, se on näin. Meillä ehkä tässä se eroavaisuus, mä uskon, tulee pitkälti siitä, että esimerkiksi Sitra katsoo ja siis ihan täysin oikeutetusti ja oikein ja hyvin niin tälleen vähän ehkä lähempää tulevaisuutta kuin mitä mä tyypillisesti mietin. Eli meillä on tavallaan vähän sille eri ajallinen fokus ja se johtaa sitten siihen, että on hiukan niin kuin erilaiset johtopäätökset, vaikka ollaan silleen niin kuin asioista hyvin samaa mieltä. Eli siis lyhyemmällä tähtäimellä esimerkiksi Sitra on täysin oikeassa. Siis nämä kaikki tällaiset, esimerkiksi tarvitaan uutta tekniikkaa. Joo, kyllä siitä on paljon apua. Mitä mä koitan varoitella on se, että se ei vain riitä. Koska pelkkä tekninen muutos ei ole käytännössä koskaan onnistunut vähentämään tämmöistä resurssien kulutusta. Ja tässä tullaan just siihen Jevonsin paradoksiin. Tämä paradoksihan on siis, tämä on todella vanha. Tämä on yksi kansantaloustieteen matemaattisen pohjan laskijoista William Stanley Jevons esitti tämän 1865. Ja taustalla oli sellainen havainto, että Englannissa niin näiden höyrykoneiden tehokkuus oli kasvanut aivan huikeasti siinä Jevonsin elinaikana, mutta silti hiiltä paloi yli 100 kertaa enemmän kuin mitä 1800-luvun alussa. Ja ideahan on siis hyvin yksinkertaisesti se, että silloin kun jonkun asian tekemisestä tulee halvempaa ja helpompaa, sitä tehdään enemmän. Ja me voidaan empiirisesti vahvistaa, että näin todella käy, niin käytännössä aina kun vaan viitsitään katsoa, puhutaan semmoista rebound-ilmiöstä. Ja nyt semmoinen hyvin tärkeä huomio, mitä mä haluaisin painottaa tosi paljon, on se, että tämä ei meinaa, että tekniset parannukset, tehokkuusparannukset olisi turhia. Ja ne ei tietenkään ole turhia. Mitä tehokkaammin voidaan tehdä jotakin asioita, niin sitä parempi. Monesti siis me jopa yleensä niin säästetään myös jonkun verran sitä resurssien kokonaiskäyttöä, että vähän aiheesta riippuen niin arvioidaan, että se tämän reboundin suuruus on ehkä kuitenkin vain joku 60%, eli vain osa tästä niin kuin säästetystä resurssista käytetään uudelleen näin niin kuin lyhyellä tähtäimellä, mutta pidemmällä tähtäimellä se on yli 100%. Eli meidän tarvitsee niin pitemmällä tähtäimellä huomioida se, että tämä tehokkuusparannukset yksinään ei auta meitä pysymään rajojen sisäpuolella. Niissä ei ole mitään mekanismia tekniikassa itsessään, mikä sanoisi, että tämän enempää ette sitten luontoa käytä. Nämä on poliittisia valintoja, nämä on sellaisia rajoja. Meidän pitää opetella nyt asettamaan rajat. Tämä on tosi vaikeaa, koska me ollaan just tämä niin 250-300 vuotta eletty silleen niin kuin pellossa, että ikään kuin, että maailmassa ei olisi rajoja ollenkaan. Siis voisi sanoa, että me ollaan eletty semmoisessa litteän maan teoriassa, koska niin kuin ainoa tämmöinen rajaton maailma olisi litteä tasopinta. Niin me ollaan tavallaan niin kuin eletty sellaista litteän maan aikaa, ja nyt me huomataan, että kato pahuus, että tämä onkin oikeasti pallo, ja pallopinnat on aina rajallisen suuria.
Niin tämä on nyt se, että tämä niin kuin rajojen asettaminen on nyt semmoinen niin kuin se, että mitä ihmiskunnan pitää nyt sitten oppia tai luonto sen sitten opettaa. Tämä ehkä vielä Marin erikoisalassa niin yhdistyykö tämä sitten kiertotalouden teemoihin? Ja saa kommentoida siis ihan yleisestikin, mutta niin kuin, tämä oli semmoinen heti, mikä mulla tuli mieleen. Tämä yhdistyy erittäin paljon kiertotalouden teemoihin, mutta jos mä voin aloittaa ensinnäkin tuosta niin teknologiaa ja tekniikan niin kehittymistä, niin kyllä me tarvitaan uudenlaisia teknologioita, jotta me ennen kaikkea niin tästä ilmastokriisin suosta päästään ylös, mutta nyt pitäisi niin tällaisella ekologisen kestävyyskriisin aikakaudella miettiä niin sitä, että mitä teknologioita me tarvitaan ja käyttää niin ihmiskunnan hienot voimavarat niiden tarvittavien teknologioiden kehittämiseen. Mä itse en ole yhtään varma, että onko juuri nyt oikea hetki, että miljonäärit kisailee jollain valtavan kalliilla kuulennoilla tai sitten kehitetään kuumeisesti erilaisia kryptovaluuttoja. Et meidän pitäisi niin nämä ihmiskunnan niin älylliset resurssit käyttää nyt tämän niin akuutin kriisin ratkaisemiseen ja siihen tarvitaan teknologioita. Mutta sitten tämä Jevonsin paradoksi, niin mä olen siitä täsmälleen samaa mieltä ja sehän nähdään niin vaikka kotonakin vaikka kodinkoneiden määrässä. Että nyt kodinkoneilla on energiatehokkuusluokat ja puhutaan paljon, että on entistä tehokkaampia kodinkoneita, niin kotona keittiöissähän kodinkoneiden määrä on kasvanut aivan räjähdysmäisesti, mikä tarkoittaa sitä, että energiankulutuskin helposti kasvaa. Tai sitten jos ajatellaan vaikka niin kuin ihan kierrätystä, niin monet ajattelee, että voi ihan suruttaa ostaa vaikka miten paljon käytettyjä vaatteita, kun pitäisi miettiä niin kuin lähinnäkin sitä, että jos paljon niin kuin ostaa käytettyä, niin sehän antaa myöskin kannusteita sille, että tuotetaan uutta. Ja kiertotaloudessa paljon puhutaan siitä, että meidän pitäisi niin kuin tuotteiden ostamisen sijaan käydä käyttämään enemmän palveluita. Eli tarviiko omistaa kaikkia tuotteita vai voiko hankkia niiden suoritekyvyn palveluina, mutta tämäkin voi johtaa tällaiseen niin kuin, oikeastaan Jevonsin paradoksiin. Eli yksi globaali matkapuhelinvalmistaja on esimerkiksi kehittänyt sellaisen liiketoimintamallin, että liisaat puhelimen ja pystyt 3 kuukauden välein vaihtamaan sen uuteen. Ja sitten se sun käyttämäsi puhelin niin menee kiertoon. Niin tämähän kannustaa siihen, että koko ajan pitää vaan tehdä enemmän uusia puhelimia, mutta sitten taas asiakas voi ajatella, että hei, että minä käytän tätä 3 kuukautta, en omista tätä ja tämän jälkeen tämä menee kiertoon, eli mennään niin kuin ihan väärään suuntaan. Mutta kiertotaloudesta, puhutaanko myöhemmin siitä tarkemmin, siitä mielelläni muutaman sanan sanon. Sano mielellään ihan nyt, väliin vaan kommentoin, että niin kuin mulle tulee tuossa tietysti mieleen niin kuin tällaiset autonjakopalvelut ja muuta, että jos ajaisin autoa, niin en kyllä silti haluaisi omistaa autoa kaupunkilaisena, vaan mieluummin sitten sitä lainaiskaverilta tai muualta silloin, kun tarvitsee. Mutta joo, tosiaan meillä on kuitenkin rajallisesti aikaa, niin mielellään vielä kiertotaloutta ja sitten ehkä se, mikä mua jää tässä eniten mietityttämään, niin on, että mitkä sitten on semmoisia tulppia tai rajoja tai sääntelykeinoja, mitä meillä on käyttää. Että yksihän on siis päästökauppa, missä on rajattu se resurssimäärä, eli se päästöoikeuksien määrä, mutta niin kuin millaisia muita ihmisten käyttäytymiseen vaikuttamisen tapoja meillä on saatavilla. Esimerkiksi kiertotalouden esimerkkejä mielelläni kuulisin. Joo, eli kiertotalous, mä itse en pidä termistä kiertotalous, koska se vie ajatukset kierrätykseen. Ja kiertotaloushan on niin kuin paljon enemmän kuin kierrätystä. Että oikeastaan niin kuin perusfilosofia kiertotalouteen lähtee siitä, että tällä hetkellä neitseellisten luonnonvarojen käyttö YK mukaan aiheuttaa, tai käyttö ja prosessointi aiheuttaa yli puolet globaaleissa kasvihuonekaasupäästöistä ja yli 90% luontokadosta. Eli ilman, että me siirrytään kiertotalouteen, jossa hyödynnetään mahdollisimman pitkälle niitä materiaaleja, mitä on jo yhteiskunnassa, niin me ei vaan yksinkertaisesti tulla ratkaisemaan ei luontokatoa eikä ilmastokriisiä. Ja tällä hetkellä, jos me katsotaan maailmassa talouteen tulevia materiaaleja, niin 91% niistä materiaaleista on neitseellisiä, vaan 9% on tämmöisiä kiertotalouden mukaisia materiaaleja. Eli meidän pitäisi ihan ehdottomasti laskea, että kuinka pitkälle me päästäisiin jo niillä materiaaleilla, joita on yhteiskunnassa, ja sitten miettiä, kuinka paljon voidaan ottaa neitseellisiä luonnonvaroja käyttöön. Ja kiertotaloudessa lähdetään siitä, että kun
saadaan materiaaleja, josta sitten valmistaa jotain tuotteita, mielellään totta kai niin kuin kierrätettyjä materiaaleja, niin suunnitellaan tuotteet jo siten, että ne on mahdollisimman pitkäikäisiä, ne säilyy kierrossa, suunnitellaan liiketoimintamallit, että voidaanko näitä tuotteita tai niiden tuomaa hyötyä niin myydä palveluina tavallaan liukuhihnatuotteiden sijaan. Ja sitten lähdetään myöskin siinä, että kyllä ihmisten pitää katsoa kulutustottumuksiaan. Eli kiertotalous, me nähdään, että se on paljon enemmän kuin kierrätystä, että se on oikeastaan ihan tämmöinen, niin kuin voitaisiin sanoa, talousjärjestelmän muutos. Ja sen takia nimi kiertotalous ei ole kovinkaan kuvaava, mutta se tulee niin kuin englanninkielisestä nimestä circular economy. Joo, sori, mä vähän väliin provosoin, mutta onko sitten se uusi kulutuskori tai uusi elämäntapa niin huonompi ja kurjempi kuin nykyinen? No ei missään nimessä ole. Kyllähän, jotta me saadaan niin kuin, kiertotaloutta edistettyä, jotta me saadaan niin kuin, hillittyä luontokatoa ja ilmastokriisiä, niin kyllähän se lähtee siitä, että meidän pitää puuttua juurisyyhyn. Ja juurisyy on kasvava kulutus. Ja sitten taas mikä johtaa tähän kasvavaan kulutukseen ja ylikulutukseen, niin kyllähän se lähtee hirveän pitkälle meidän ihmisten arvoista ja asenteista. Et ilman, että me ihmiset niin kuin muutetaan käyttäytymistämme ja arvojamme, niin me ei tulla ratkaisemaan näitä ongelmia, ikävä kyllä. Eli mä en missään nimessä usko, että pelkkä teknologia ratkaisee nämä. Me tarvitaan teknologiaa, mutta kyllä kaikkien pitää miettiä sitä, että mikä riittää. Joo, mä oon tuosta ihan silleen samaa mieltä, että meillä ihmisillä on semmoinen kovin inhimillinen taipumus pelätä muutosta, ja ymmärrän kyllä sen. Mutta jos nyt katsotaan sillä ihan asiallisesti, että mitä tässä nyt niinku oikeasti muuttuisi, niin suuri osa muutoksista on sellaisia, että ihmiset todennäköisesti ei niitä huomaiskaan. Että meillä esimerkiksi sähkön tuotanto alkaa esimerkiksi olla jo lähestulkoon hiilivapaata. Kuinka monen elämä on mennyt pilalle sen takia? Samalla lailla, että kun tämä elämä niin kuin muuttuu silleen, siis elämä muuttuu joka tapauksessa, nyt se muuttuu sitten vaan vähän sellaiseen suuntaan, että esimerkiksi vaikka tuotteesta tulee pitkäikäisempiä, ne ei särry niin usein. Että missä määrin tämä sitten niin kuin oikeasti silleen satuttaa ketään, niin mulle aina tulee näistä siis mieleen tämä tupakkalaki, kun tuli voimaan. Että se tähän vastustettiin, mun suosikkiargumentti oli, mitä niin kuin ihan muistaakseni ihan lehdessä asti pääsi lukemaan, että kukaan ei käy enää sen jälkeen ravintoloissa, kun tupakointi kielletään, koska siis sitten tupakanhaju ei enää peitä pierohajua. Sitä oli oikea argumentti. Ja nyt silleen mä niin kuin sanoisin, että tässä tapahtuu samalla lailla, että sitten kun tämä muutokset on tehty, niin sitten lähinnä niin kuin ihmetellään, että miksi me ei tehty näitä jo paljon aikaisemmin. Kyllä, ja sitten meidän Sitrassa ollaan paljon niin kuin laskettu ja viestitty siitä, että mitkä on niin kuin tämmöisiä kestäviä elämäntapoja. Ja ollaan tehty listaa, että 100 fiksua arjen tekoa. Ja siinä oikeastaan niin kuin lähtökohta oli se, että mekin niin kuin todettiin se, että loppujen lopuksi ikävä kyllä. Se on vain alle 20% esimerkiksi suomalaista, jotka tekee ostovalintoja niin kuin tavallaan ekologisten vaikutusten perusteella. Et monet enemmän katsoo vaikka hintaa tai katsoo käytettävyyttä tai sitten, että kuuluu joukkoon tai haluaa erottua joukosta. Niin listattiin nämä teot siten, että näillä teoilla on niin kuin tosi paljon muita hyötyjä. Ne vaikka parantaa kuntoa ja terveyttä ja auttaa sinua erottumaan joukosta ja auttaa sinua liittymään joukkoon, niin säästää rahaa. Ja by the way, näillä on myöskin niin kuin hyviä vaikutuksia ilmaston kannalta. Niin ajateltiin, että tätä kautta saadaan myöskin niin kuin uudenlaisia ihmisiä tekemään ilmaston kannalta järkeviä tekoja. Että myydään niitä vähän erilaisilla argumenteilla. Ja mä tuohon silleen tällä ihan optimistisena huomiona, että silloin kun mä aloitin nämä hommat tuossa 2007, niin toi prosentti oli noin 5. Että jos on 20 nyt tässä, niin siis tässä koko ajan tapahtuu asioita, niin tapahtuu niin hitaasti, että se on helppo tuskastua. Mutta sitten jos tätä aikaa katsotaan, ajatellaan, että miten tästä 100 vuoden kuluttua kirjoitettaisiin, niin mä sanoisin, että niin historiaksijat tulee kirjoittamaan, että nopea ja äkillinen muutos. Kyllä. Juuri näin, katsotaan vaikka sähköautoja. Sehän on älyttömän hyvä esimerkki, että miten nopeita niin kuin sähköautot nyt yleistyy ja niiden hinnat myöskin halvenee. Ja mulla on omasta elämässä sellainen esimerkki, että mä pari vuotta sitten myin autoni, koska kyllästyin ajamaan hybridiautolla. Ja pari vuotta sitten asuin landella
edelleen asun Hollolassa Landella, niin ilman autoa ja totesin, että se on ihan mahdotonta, että joudun käyttämään taksia aika paljon ja ajattelin, että ostan sähköauton. Lokakuussa tilasin uuden sähköauton ja nyt pari viikkoa sitten mulle ilmoitettiin, että saattaa mennä puoli vuotta ennen kuin sen saa, koska on tämä komponenttipula. Ja sitten lähdin etsimään käytettyjä sähköautoja. Lahdessa oli 5 käytettyä sähköautoa. Eli kertoo myöskin niin kuin siitä, että menekki on kova, mutta kertoo myöskin siitä, että tämä materiaalin käyttö tulee meille ongelmaksi. Ja kun me yritetään tätä vihreää siirtymää tehdä, että meidän on pakko myöskin katsoa sitä kulutuksen vähentämistä ja kulutuksen kohtuullistamista. Kyllä. Joo, näistä voisi jutella ihan loputtomasti. Mä vedän loppua kohti silti pikkuhiljaa. Mä haluaisin kysyä ehkä, että nyt jos te pystyisitte esittämään toiveita, niin mitkä olisi semmoisia niin kuin teidän mielestä kaikista merkittävämpiä muutoksia, mitä niin kuin politiikassa tai tässä maailman tilassa voitaisiin tehdä tai nähdä, jotta tämä siirtymä olisi nopeampaa ja reilumpaa? No mä voin aloittaa vaikka yksi, mikä vaikuttaisi kuluttajien käyttäytymiseen, koska mä uskon, että me tarvitaan kuluttajat tähän, tai kansalaiset yksilöt myöskin mukaan, jotta luodaan sitten markkinaa näille kestävimmille tuotteille, niin on semmoinen juttu kuin hintaohjaus. Et niin pitkään kuin esimerkiksi ruokakaupassa kana tai joku sianliha on halvempaa kuin vaikka vaihtoehtoiset proteiinin lähteet, niin tämä tavallaan valtavirtaistuminen on toivottoman hidasta. Eli ihan ehdottomasti meidän pitäisi hintaohjauksella tehdä enemmän. Ja sitten jos me katsotaan EU:ssa, millä ollaan esimerkiksi kasvihuonekaasupäästöjä vähennetty, niin kyllähän se on päästökauppa ja siellähän on päästökatto. Eli kyllä me tarvitaan myöskin jonkinlaisia rajoitteita ihmisten toiminnalle, että päästökaupassa on tietty määrä päästöoikeuksia, jotka vähenee koko ajan, eli ne on asettaneet sen katon, niin ilmastopuolella me tarvittaisiin kyllä päästökauppa kaikille sektoreille ja nopeasti tippuva katto siellä. Joo, nämä on siis kaikki tarpeellisia ja hyvää alkua. Että mä nyt taas silleen, että jos mä nyt otan taas sen hatun päähän, niin että katson vähän pidemmälle tästä, niin mä sanoisin, että meidän pitäisi ruveta tekemään sellaisia muutoksia kiireellisesti, että meidän pitää ruveta miettimään sille, että minkälainen on semmoinen hyvinvointiyhteiskunta, mikä pysyy niin kuin tietyn rajallisen realisten resurssien käytön rajoissa. Ja semmoinen yhteiskunta, joka tekee rauhan muun lajisten kanssa. Ja monesta syistä, mistä voitaisiin varmaan puhua montakin podcastia, ja toivottavasti joskus ehkä puhutaankin, niin mä uskon, että tämä tulee vaatimaan sitä, että me ruvetaan rakentamaan yhteiskuntaa, mikä vaatii ihmiseltä vähemmän kilpailua. Ja meidän pitäisi ruveta rakentaa sellaista yhteiskuntaa, missä ihan köyhimmälläkin on mahdollisuudet ihmisarvoiseen elämään ja yhteisöön osallistumiseen, jopa siinä tapauksessa, että hänellä ei ole mitään sellaisia töitä, mistä maksettaisiin suoranaisesti palkkaa. Tämä on tämmöinen kuvio, missä me nyt ollaan 1900-luvulla rakennettu tämä yhteiskunta. Tämä ei yksinkertaisesti toimi enää kovin kauan. Ja siihen nyt, vaikka se niinkin mitenkä kipeältä tuntuisi, niin meidän pitää nyt siitä opetella sitten luopumaan, ja meidän pitää rakentaa sellainen yhteiskunta, että mikä kykenee pysymään näiden kestävien rajojen sisällä, ja missä esimerkiksi kyetään asettamaan nämä rajat ylipäätään ilman, että niistä tulee vaikkapa vähävaraisimmille ihan kohtuuton hankaluus. Ja nämä on nyt sellaisia, että niin kuin samanaikaisesti nämä on sellaisia, että me ei voida jättää näitä silleen, että ratkaistaan ensin yksi ongelma ja sitten toinen. Meidän on pakko niitä ratkaista sille vähän yhtä aikaa. Ja samalla kun laitetaan sitten tästä hintaohjausta ja tehdään kaikkemme, että saadaan näitä kattoja. Lisäisin tuohon, että meidän pitää esimerkiksi tehdä sellaista politiikkaa, tuosta Emma Kari ehdotti aika hyvin just äsken, että pitäisi tämmöinen ihan erillinen virasto tai jopa ehkä ministeriö perustaa tätä varten, että saadaan ihan siis koordinoitua näitä asioita, saadaan päätöksiä tehtyä. Niin näiden lisäksi niin meidän pitäisi ruveta käymään sellaista vakavaa keskustelua siitä, että minkälainen se on se yhteiskunta, mitä me halutaan, mitkä on ne reunaehdot, missä sen pitää pysyä ja miten tuonne sitten siihen tavoitteeseen päästään. Eli että mä näen ihan oikeastaan samalla tavalla, että äsken sanoin noita lyhyen tähtäimen toimenpiteitä, että mun mielestä ihan välittömästi me tarvitaan nyt markkinataloudelle rajat.
Ja samalla kun laitetaan markkinatalouden rajat, niin pitää olla se pidempiaikainen visio, että minkälaista talousjärjestelmää ja minkälaista yhteiskuntajärjestelmää me rakennetaan. Ja kyllä mä niin kuin jotenkin uskon, että kuitenkin meidän pitää pystyä jotenkin vaikuttaa ihmisten arvoihin ja asenteihin, että kaikki lähtee kuitenkin sieltä korvien välistä. Joo. Mennään loppuun. Mulla on ollut tapana kysyä vierailta niin kuin jonkinlaisia kirja- tai luku- tai linkkivinkkejä tähän loppuun. Että mitä te suosittelisitte kuuntelijoille tutustuttavaksi, jotta näistä asioista oppisi lisää? No mä viimeisin semmoinen kirja, mitä mä oon tässä lukenut ja mikä mun mielestä tiivistää erittäin hyvin ne taustasyyt, että minkä takia me emme osaa elää näiden muun lajisten kanssa rauhassa ja mitä ehkä pitäisi muuttua, että osaisimme, niin on semmoinen mainio kirja kuin The History of the World in Seven Cheap Things. Ja tämä kyllä lämpimästi suosittelen sitä niin kuin ihan kaikille. Joo, mä oikeastaan sain toissapäivänä päätökseen Putinin sisäpiirin. Älyttömän raskas kirja, 600 sivua täynnä name-droppailua, mutta se niin kuin todella havahdutti jopa minutkin niin kuin miettimään, että miten valtava niin kuin tämä urakka on ja millä tavalla niin kuin me ihmiset ollaan niin kuin järjestäydytty oikeastaan pelkästään niin kuin luonnonvarojen käytön ympärille. Eli mun mielestä se kannattaa lukea ihan sen takia, että ymmärretään niin kuin se, että miten syviä nämä haasteet on. Ja sitten tullaan valtarakenteisiin ja tullaan tietysti talouspolitiikkaan ja kaikkiin muihin asioihin, niin sitä suosittelen. Ja yksi, mitä suosittelen myöskin, jos vielä ei ole tutustunut, niin ehdottomasti kaikki biosin materiaalit. Mä pidän niistä todella paljon. Ne on hyvin niin kuin havainnollisia ja selkeitä, mutta myöskin kertoo niin kuin tämän tilannekuvan. Joo, tämä on kyllä erinomainen suositus. Siis se on todella niin kuin maailman mittakaavassa. Ne on aivan siis niin kuin ihan siellä huippujen joukossa. Että se on kyllä, siinä on kyllä sellainen, voin sanoa, että on semmoinen suomalainen aarre, on myös tämän ryhmä. Kyllä. Kyllä, ja sitten yksi, jos voi vielä suositella, niin en suosittele sen takia, että se laadullisesti on välttämättä maailman hienoin teos, mutta ajatuksia herättävä, niin me Sitrassa viime viikolla julkistettiin niin kuin meidän 4 ehdotusta mahdollisen syvän energiakriisin varalta. Eli jos nyt käykin niin, että yhtäkkiä Venäjältä ei saadakaan fossiilisia polttoaineita, ensi talvesta tulee kylmä, niin mitä Suomi tekee? Ja me käytiin läpi, miten niin kuin aikaisemmissa energiakriiseissä on selvitty, miten selvittiin maailmassa 1973 öljykriisistä, tai miten selvittiin Fukushiman onnettomuuden jälkeen. Ja oikeastaan yhteinen nimittäjä, mikä näille energiakriiseistä selviytymiselle on, niin on energiatehokkuus ja energian säästö. Ja jos me katsotaan vaikka Fukushiman onnettomuutta, niin 50% niin kuin poistuneesta ydinvoimasta pystyttiin korvaamaan energian säästö- ja energiatehokkuustoimenpiteillä. Ja vielä tänä päivänäkin Japanin energiakulutus on alempaa kuin 2011. Eli tämä tulee tähän meidän keskustelemaamme kulutuksen kohtuullistamiseen ja siihen, että elintaso ei välttämättä kauhean paljon laske, päinvastoin. Meillä on tosi paljon semmoista turhaa toimintaa, mikä pitäisi karsia. Joo, mä voin myös lämpimästi suositella niin kuin historiaan perehtymistä, että olen tietysti puolueellinen, koska tein niin kuin väitöskirjankin tälleen teollisuushistoriasta, mutta minun mielestä se on aina äärettömän opettavaista. Yes, kiitos todella paljon näistä suosituksista. Laitetaan sinne jakson alle kuvaustekstin ainakin Bioksen ekologisen jälleenrakentamisen raportti. Kiitoksia.